Ilmastonmuutoshan on hyvin iso haaste ja siihen vaikuttaa ne ratkaisut, joita maailmalla tehdään, että kuinka iso haaste se on. Siinähän on hyvin arvaamattomia riskejä tulossa, äärimmäisiä sääilmiöitä ja kokonaisia ekosysteemien tuhoja, joista varmaan nyt juuri olemme lukeneet näistä korallien huuhtoutumisista ihan hiljattain. Eli riskejä siinä ei voi aliarvioida. Vakuutusala on sinänsä seurannut ja ihmetellyt ja tutkinut ilmiöitä jostain 80-luvulta saakka. Ennen kaikkea se on näkynyt siinä, miten isot jälleenvakuutusyhtiöt on seurannut tätä. Näillä puhun tämmöistä globaaleista yhtiöistä kuin Swiss Re ja Munich Re, jotka ovat siis niiden suurimpien katastrofien korvaajia ja jotka ovat seuranneet vahinkokehitystä maailmalla hyvin pitkään. Siellä näkyy aivan selkeä trendi jostain sieltä 70-80-luvulta alkaen siitä, miten erilaiset suurvahingot ovat lisääntyneet ja siinä nimenomaan tällaiset luonnosta ja säästä aiheutuvat jutut. Siinä on toki taustalla paljon sitä, että maailma on kaupungistunut, kaupungeissa on enemmän ihmisiä, on enemmän omaisuutta. Kaupunkeja usein rakennetaan vähän semmoisiin paikkoihin, joihin ei koskaan pitäisi mitään rakentaa, että sitten kun jotain tapahtuu, niin sitten tuhoutuu paljon. Mutta kyllähän siinä näkyy tämä niin kuin ilmaston arvaamattomuuden lisääntyminen samalla. Erityisesti omaisuuden vakuuttamisessa Suomessakin katsotaan vähän sitä, että missä alueilla omaisuus on vakuutettu, esimerkiksi minne rakennetaan. Nykyäänhän meillä oli pitkään se tilanne, jossa makean veden tulvat oli yhteiskunnan vastuulla. Ja nyt sitten mennään siinä maailmassa, jossa ihmisten pitää itse vakuuttaa talonsa sen varalta, että tulee tulva. Olipa se tulva sitten joen aiheuttama tulva tai meren aiheuttama tulva, taikka sitten kolmantena tämä tämmöinen huleveden aiheuttama tulva, eli sataa tietyllä alueella paljon ja viemärit ei riitä viemään sitä pois. Kun tämä nyt on vakuutusyhtiöiden, tai siis ensinnäkin se on yksittäisten ihmisten omalla vastuulla, ja he voivat ottaa siihen vakuutuksen, niin totta kai vakuutusyhtiöt seuraavat tätä hyvinkin, että mikä tämä kehityssuunta tästä eteenpäin on, ja arvioivat sitä. Vaikuttaako tämä jo nykyiseen uudisrakentamiseen? Valitseeko ihmiset viisaammin rakennuspaikkoja? No joo, siis kyllähän meillä on rakennusmääräyksetkin sinänsä jo sellaiset, että rakennusmääräyksissä vähän katsotaan, että minne sitä nyt sitten saa rakentaa. Meillä ei ole vielä mitenkään sellaista, että joihinkin sinänsä kaavoittajan hyväksymiin kohteisiin ei saisi vakuutusta. Mutta eikä semmoista Suomessa ole ollut puhettakaan, mutta Isossa Britanniassa käydään kovasti keskustelua siitä, että vakuutusala ei välttämättä vakuuta kohta enää kaikkia taloja, jos ne ovat liian uhanalaisilla alueilla. Siellä toki tämä tulvien mittaluokka tai ongelman suuruus on aivan erilainen kuin meillä. Periaatteessahan me tiedetään, että meidän omat toimimme vaikuttavat ilmastonmuutokseen ja ilmastonmuutoksesta seuraa riskejä. Mutta sitten tässä on se ongelma, että ensinnäkin polku minun tai sinun valinnasta, esimerkiksi rakennustavasta, polku siitä tai auton käytöstä on hyvin pitkä siihen, että se pieneltä osaltaan vaikuttaa ilmastoon ja se on globaali ilmiö ja vähitellen vaikuttaa minuun. Eli sitä on niin kuin esimerkiksi hinnoittelussa tai tuotteiden sisällössä on kovasti vaikea ottaa huomioon, koska se syy-seuraussuhde on niin pitkä. Tai siis ulottuu niin kauas, sekä se ulottuu kauas niin kuin maailmanlaajuisesti ja sitten toisaalta se ulottuu kauas tässä niin kuin aikaperspektiivissä, että kestää kauan. Vakuutusyhtiöt, vakuutusala
voi kertoa niistä riskeistä ja voi kertoa omasta kokemuksestaan ja voi pyrkiä vaikuttamaan siihen, miten ihmiset käyttäytyvät. Mutta meidän on hiukan vaikea ikään kuin tuotteillamme ja sen hinnoittelulla reagoida tai saada aikaan sitä pelkästään sillä. Paremmin informaation kuin itse tuotteiden kautta. Informaatiosta voi sanoa, että sitähän meillä kertyy, koska me nähdään, niin kuin mä kerroin jo alussa, sen että on kerätty katastrofeista tietoa ja löytyy tietoa siitä, että mitä tapahtuu. Voimme kertoa siitä, että mitä tapahtui, miksi tapahtui, mitä olisi voitu tehdä, että se vältetään, mikä on sen yhteys ilmastonmuutokseen. Tällaista voimme kertoa, mutta sitten ihan niin kuin semmoiseen suoraan asiakkaaseen vaikuttavaan on vähän vaikeaa tällä hetkellä tuoda esiin.